Kirkko on ääriään myöten täynnä, mutta miksi kukaan heistä ei hengitä? Kuvittele kauhu, kun istut kirkon penkkiin ja katsot ympärillesi. Tajuat hitaasti, että jokainen ihminen tässä joukossa on noussut haudoistaan. Tämä on tarina vainajien joulukirkosta, yöstä, jolloin koko seurakunta koostuu kuolleista. Huomio! Video sisältää ahdistavaa materiaalia ja yliluonnollista kauhua. Katso omalla vastuulla. Vainajien joulukirkko. Kun astut ovesta väärään aikaan. Tämä on tarina, joka sai entisaikaan ihmiset vilkuilemaan pimeisiin nurkkiin jouluaamuna. Se on kertomus siitä, mitä tapahtuu, kun elävä ihminen eksyy paikkaan, joka kuuluu kuolleille. Olipa kerran vanha emäntä, joka asui suuressa maalaistalossa. Hän oli tarkka ja tunnollinen nainen, jolle joulukirkkoon ehtiminen oli vuoden tärkein asia. Siinä aikaan taloissa ei ollut tarkkoja kelloja. Aikaa katsottiin auringoista, tähdistä ja kuunneltiin kirkonkellojen soittoa. Eräänä jouluyönä emäntä heräsi säpsähtäen. Tupa oli kylmä ja ikkunasta tulvi kirkas valo. Voi hyvä luoja, olen nukkunut pommiin. Aurinko nousee jo, hän hätääntyi. Todellisuudessa oli vasta sydänyö ja valo tuli täysikuusta, joka heijastui valkoisesta hangesta. Mutta pelko myöhästymisestä oli niin suuri, että hän ei huomannut erehdystään. Emäntä puki kiireesti ylleen, kietoi paksun huivin hartioilleen ja lähti kohti kirkonkylän. Kylän raitti oli autiona. Missään ei näkynyt muita kulkijoita, mutta emäntä ajatteli kaikkien muiden olevan jo perillä kirkossa. Kun hän saapui kirkolle, ikkunoista loisti valo. Se ei kuitenkaan ollut lämmintä kynttilävaloa, vaan jotenkin kalpeaa ja sinertävää. Emäntä astui sisään kirkon raskaista ovista. Kirkko oli tupaten täynnä väkeä. Hän hiipi omalle tutulle paikalleen penkkiriviin ja istuutui. Pappi oli jo saarnastuolissa. Emäntä kuunteli saarnaa, mutta ei saanut sanoista selvää. Papin ääni ei ollut kantava ja voimakas kuten yleensä, vaan se kuulosti kuivalta rainalta, aivan kuin tuuli olisi puhaltanut kuivien lehtien seassa. Kun väki alkoi veisata virttä, ääni oli matalaa, onttoa, huminaa. Kenenkään suu ei näyttänyt liikkuvan kunnolla. Sitten emäntä alkoi katsella ympärilleen. Vieressä istuva nainen näytti tutulta. Emäntä kääntyi tervehtiäkseen naapurin Liisaa, mutta pysähtyi kesken liikkeen. Liisa oli ollut kuolleena ja haudattuna jo 5 vuotta. Emäntä tunsi kylmän hien nousevan otsalleen. Hän katseli tarkemmin muita ihmisiä. Tuolla oli vanha Suntio, joka oli kuollut viime talvena. Tuolla taas hänen oma kummitätinsä, joka oli nukkunut pois emännän ollessa lapsi. Kaikkien kasvot olivat tuhkanharmaat ja silmät tuijottivat tyhjyyteen. Myös vaatteet olivat outoja, vanhanaikaisia, haalistuneita ja osalapa mullan tahrimia. Silloin emäntä ymmärsi, hän oli tullut vainajien joulukirkkoon. Kesken saarnan emännän vieressä istuva vainaja, se kuollut naapuri Liisa, tai ehkä hänen oma kummitätinsä, kääntyi hitaasti emännän puoleen. Vainaja kuiskasi äänellä, joka tuli haudan takaa. Mene pois. Lähde heti, kun vielä ehdit. Jos olet täällä, kun messu loppuu, me revimme sinut kappaleiksi. Emäntä ei odottanut hetkeäkään. Hän nousi ylös jalat täristen ja lähti juoksemaan kohti ovia. Hän tunsi selässään,
satojen kuolleiden silmien katseen. Juuri kun hän oli pääsemässä ovesta ulos, hän tunsi jonkin tarttuvan kiinni hänen hartiahuiviinsa. Hän ryhtäsi itsensä irti voimiensa takaa, jätti huivin taakseen ja juoksi kirkkomaan halki niin kovaa kuin jaloistaan pääsi. Hän ei pysähtynyt ennen kuin oli kotona ja teljennyt oven perässään. Aamulla, kun aurinko oikeasti nousi ja elävät ihmiset saapuivat joulukirkkoon, he ihmettelivät portaalle jäänyttä myttyä. Se oli emännän huivi, mutta se ei ollut enää ehjä. Huivi oli revitty tuhansiksi pieniksi riekaleiksi, aivan kuin vihaiset kynnet olisivat repineet sitä koko yön. Kyläläiset ymmärsivät heti, mistä oli kyse. Huivi oli pelastanut emännän hengen. Vainajat olivat purkaneet vihansa vaatteeseen, koska elävä ihminen oli karannut heidän kynsistään. Miksi tähän uskottiin? Tämä tarina ei ollut vain satua, vaan ihmiset ottivat sen todesta. Siihen oli useita syitä. Ensimmäinen. Kirkko oli hautausmaa. Hyvin pitkään, aina 1700-luvulle asti, rikkaat ja tärkeät ihmiset haudattiin kirkon lattian alle. Kirkko oli siis kirjaimellisesti täynnä kuolleita. Ihmisille oli luonnollista ajatella, että kun elävät lähtevät kotiin, lattian alla asuvat nousevat ylös. Toinen. Yö ja päivä. Entisena ihmiset jakoivat vuorokauden tarkasti. Päivä oli elävien aikaa. Yö kuului hengille ja vainajille. Toisten aikaa ei saanut sekaantua. Kolmannen. Pelko ja kuri. Tarina toimi varoituksena. Se opetti, että ei pidä hötkyillä eikä olla liian innokas. Piti noudattaa yhteisiä aikoja. Lisäksi pimeä, kylmä kivikirkko oli pelottava paikka jo itsestään. Miten muualla uskotaan? Kansainvälisiä versioita tarinasta. Tämä ei ole vain suomalainen juttu. Sama tarina on kerrottu ympäri Eurooppaa satojen vuosien ajan. Ruotsissa tarina on hyvin tunnettu. Ruotsalaisissa versioissa on usein yksi karmiva lisäpiirre. Kun elävät tulevat aamulla kirkkoon, he löytävät penkeltä multaa. Se on merkki siitä, että vainajat ovat nousseet haudoistaan istumaan penkeille. Ranska. Siellä tarina tunnetaan nimellä kuolleiden messu. Ranskan rannikolla kerrotaan, että itse kuolema johtaa tätä messua. Siellä uskomus on vielä synkempi. Jos eksyy kuolleiden joukkoon, se on merkki siitä, että kuolee itse seuraavan vuoden aikana. Virossa. Myös naapurimaassamme Virossa tunnetaan vastaavia tarinoita. Siellä vainajat saattavat mennä jouluyönä myös saunaan, joten elävien piti lämmittää sauna ajoissa ja poistua sieltä hyvissä ajoin, jotta vesi-isät saivat rauhan. Yhteistä kaikille näille tarinoille on opetus. Kunnioita kuolleita ja heidän omaa aikaansa. Elävien paikka ei ole pimeässä kirkossa keskellä yötä. Kiitos, kun kuuntelit tämän joulutarinan, vähän synkän sellaisen. Mitä tykkäsit tästä? Oletko kuullut ennemmin tästä? Kommentoi, mitä pidit videosta, jaa kaverille. Ja mikäli et ole vielä kanavaa tilannut, tilaa kanava. Mutta kiitän, kun pysyt tämän videon parissa aivan loppuun saakka ja tavataan seuraavan videon parissa. Ja erittäin hyvää joulua toivotan kaikille kanavan katsojille, jäsenille, tilaajille, kaikille seuraajille. Toivon siunattua ja rauhallista joulua.
kenties hieman yliluonnollista. Mutta kiitoksia ja ollaan rauhassa. Joulu.